mä oon tässä toiminut harjoittelijana nyt maanmittauslaitoksella tämän kesän ja ensimmäistä vuotta opiskellut alaa ja vielä on useampi vuosi aikaa niin kuin, tai opiskelua jäljellä. No, diplomi-insinöörin koulutus kestää vähintään 5 vuotta, että riippuu siitä, että kuinka innokkaasti opiskelee. 7 vuottakin voi mennä opintoihin helposti, mutta mulla ainakin nyt tavoitteena on se 6 vuodessa valmistua. Maan mittaus on aika laaja käsite. Sisältää karttatuotannon, nykyään puhutaan paikkatiedosta, joka on aika muodikas ala tällä hetkellä. Ja sitten nämä, mitä maanmittauslaitos tekee viranomaisena, eli maanmittaustuotanto. Ja sitten siihen maanmittaukseen siis lasketaan lisäksi kiinteistösijoittamista ja johtamista ja arviointia. Maata mitataan sen takia varmaankin, että aikanaan hallitsijat on keksinyt, että on hyvä verottaa. Ja sen takia on alettu mittaamaan maata. Ja sitä myöten ihminen on taipuvainen omistamaan kaikenlaisia asioita, niin maan omistaminen on aika tärkeä asia, se selvyys, että kenelle mikäkin aari kuuluu. Ja siitä se nykyinen maanmittaus on lähtöisin. Työtehtäviin kuuluu tällä hetkellä meikäläiselle niin maastomittaukset ja sitten toimitusta edeltävät arkistotutkimukset. Mutta tulevaisuudessa meikäläisen työtehtäviä voisi olla vaikeimman luokan maanmittaustoimitukset, kuten lunastukset ja halkomiset. Alaa voi opiskella ammattikouluissa, jos valmistuu kartoittajia, mutta useammassa kaupungissa alan kouluja. Sitten on ammattikorkeakoulut, joissa valmistuu AMK-insinöörejä parissa kaupungissa. Ja korkeimman tason koulutusta antaa Aalto-yliopisto, eli entinen tekninen korkeakoulu. Ja siellä maankäyttötieteiden laitos, josta valmistuu diplomi-insinöörejä. Alasta kiinnostuneelta vaaditaan, no oikeastaan ei vaadita sen kummallisempaa kuin innostusta maanmittausta kohtaan. Ja sitten omien taitojen mukaan pystyy erikoistumaan alallaan. Että jotka on kiinnostunut vaikka matematiikasta, niin niille löytyy varmaan tuolta paikkatietopuolelta kiinnostuksen kohteita, ja sitten vaikka taloudesta innostuneet, niin löytyy omat suuntautumisvaihtoehtonsa, ja sitten laista kiinnostuneille on kanssa omaa hommaansa. Aalto-yliopistossa niin vaaditaan matemaattista taitoa, ja sitten riippuen alas, niin fysiikka on hyvä osata, tai sitten niin kansantaloustieteitä. Ammatissa parasta on ainakin tällä hetkellä ulkona liikkuminen ja työn monipuolisuus. Ja itse tykkään kartoista, niin on aina mukava niiden kanssa touhuta. Ainakin nyt mitä on maanmittauslaitoksella ollut töissä, niin se on hyvä työpaikka sun kanssa. Maanmittausala on ainakin tulevaisuuden ala. Töitä riittää koko Suomessa, koska maata ei voi siirtää kaupunkiin. Ja sitten
eläkkeellä on siirtymässä paljon porukkaa, tekniikka ei korvaa sitä. Että työnäkymien pitäisi olla tulevaisuudessakin hyvä.